Jeesen jatka. Jeesen, näin. Hyvä. Ja taas sama juttu uudestaan. Enni Muikkonen rooli Maria hienosti tulee mukana. Aura nyt se 15 pitää katsoa, että siihen ehditään. Ja sama uudestaan. Tämäkin käy läpi. Jeesedä, jatka! Nostetaan Venla Kairi, nostetaan! Puoleen kestää! Jees Aura, just näin oot mukana! Aina Venla sinne pelaajaa! Jeesen, jatka, näin on hyvissa! Jees Maria! Tehdään töitä! Upee! Jees! Sitten edelleen! Okei käyttöön, edelleen kans alaspäin pallo, älä väkisin runttaa ylöspäin! Lumi, upea startti nyt tätä jatkatte koko pelin, erittäin hienosti! Liikettä pysykää! Siinä nosta ylemmät vaan! Hienosti nostetaan sitä sinne. Ei rauhaa! Ja jatka vielä. Noona irti punaisesta. Jees, näin ja jatka. Itse pelattavana! Ääntä valotteleva viesi. Se neve vapaalla liikkumaan. Töitä punainen! Hyvä Enni, hienosti pidetty. Näin. Ennille jeesiä. Papere itse! Karja Reetta, tuossa kohtaa joku Ennin alle, että voi kierrättää, jos ei pääse eteenpäin. Boksiva! Hyvä! Tämä käytiin läpi. Ja sitten. Evada! Prässi! Jeesedda! Pidetään sama meno yllä. Ota Enni, voita! Se oli Hertta! Jatka! Voittaa! Rauhan pelissä mukana. Vielä Maria! Tippuu huntaa, kutoottaa! Ja Nikola jatka vaan! Jees jatka! Hienoa! Molemmat työntää toisiaan. Hieno Nikola! Päippi! Jos tulee hätä, niin rauhassa suojaa. Ei voi
Hertta löytyy. Hyvä tytöt. Hyvä Elle. Yes, Hertta on hyvin luettu. Pidä Aada. Hyvä yritys. Hyvä yritys saada. Hyvä keskitys. Nyt on aikaa. Noona jatko! Jos sinut ohitetaan, niin äkki jatkaa sen takas. Hyvä Hertta! Emi mennä jo! Mari Auko! Emi, tossa kohtaa siihen punaisen tälle puolelle, että me saadaan pallo pidettyä meillä. Kokeile vaan! Maria, nyt sä tulet myöhässä, tuo aikaisemmin jo. Älä sinne ylös. Älä mene enää, Maria. Nostakaa. Hyvä Liilina. Nyt tuki sinne Nevelle, tuki sinne päin. 4-7 kiinni hei. Älä anna kääntyä noin helposti. Siitä energiaa! Marja, nosta! Hedda, jatka peliin! Laitaa kohti. Tänne Aadalla on tilaa vaikka kuin hirveästi. Lähes 13. Hyvä ja jalat on sit liikkeessä, että ehdit reagoida. Hyvin Maria kattoo. Oona valmiina. Jesenni. Kenen? Siellä vaan töitä. Siellä Neve. Jeseni! Siinä taistele vaan! Vanalla ja maalille päin! Siinä linjasta! Hyvä Sina! Rauhoitetaan! Löydä omaa! Nosta mukaan! Mella ylemmäs! Venno! Ylemmäs! Ylöspäin jo! Rauhoitetaan, Kairi löytyy! Ei tarvitse palloa, kunhan sun jalat on valmiina. Nadine! No, ja sit valittiin. Nopeammin vaan Venno pallo kiertämään, ei pusketa sinne samaa paloa! Ja nyt sitten näytätte, kuka haluaa pallon. Noona, irti punaisesta. Hyvä löytö, Emma. Jatka vielä, Emi. Ei oo hätä, ei oo kiire.
Vielä voiton, vielä! Noona, just näin! Päälle, Kaitanelle! Vielä vaan! Vielä! Pelattaa! Näin! Vielä! Pallo haltuun jo! Hyvä! Vielä vaan! Tää nopeemmin noihin. Näin, töitä. Esa nostaa vaan sinne boksin rajalle! Joku hakee lähempää. Maali. Mulla on ainakin 15 kertaa enemmän. Ei tää verta Pelottavaksi. Syvälle. Enni heiton jälkeen tulee vaihtoa. Jes, Enni! Ei sipuna jala, Madulle ylemmäs, on sitten Maali! Ja Venla tulee palaja kiinni. Jes, Maria! Rauhassa! Just näin! Vielä Edda! Aura kunnolla! Hyvä puhe Viininaalilta! Muistakaa antaa tuki sille meidän palolliselle Emi pelaajalle. Valtaane, panna punaisen ottaa sinä etuna! Jes, Emma, Melissa sunno! Vielä Melissa! Rassi! Tänne Marine, tänne! Ja mennään, paine päälle ja päästä kääntyy. Maali. Enni, Noona, mikä on teidän jalkojen Jes, Hedda. Rauhas, katsellaan. Aura vähän jeesiin sinne, että löytyy joku. Jes, ja tämä käytiin läpi. Ja rauhoita. Jalat valmiina reagoimaan. Jes, Ilona, Meijo. Näin! Vielä Ilona! Tuki sinne! Pallo haltuun noissa, Maria. Minne saadaan pallo? Melissa, säkin koit sieltä etsiä, että miten se saadaan tänne ylöspäin. Aamu. Ois vähän nopeemmin. Mikä katsotaan? Eli nopea lähellä. Vielä jaksaa Peppi. Elle. Pere vapaana. Kuka? Noona, tänne. Minne taadotte? Edda näytä minne taadot. Siihen vaan Melissa. Jees, ja ota vaan. Laske liikaa, Vellanadinen. Ei laske liikaa. Hänelle hyvä duuni. Nosta Nadinen nyt. Päivisi. Anna
Ja omat paikat, ei tipu Nadine. Nadine, älä tipu. On sun Vetämään molemmilla jalkoilla. Tiedän sen. Se olisi pystynyt sen. hei! Asennon molemmilla. Pallo liikkuu. Ei siinä. An! Nelli! Me oikeelle! Oikea laita! Esko! On hieno tuo. Yes, Melissa, meno! Vielä! Otetaan. Uttavaa! Sit pallo maaliin! Kuka haluu tehdä? Hyvä Edda, hyvää liikettä. Kiva Emma. Yes. Emi, tuu nopee. Valmiina muut. Valmiina menee. Melissa, jatkuu liikkeessä. Taas Eve, liikkeeseen. Lähemmäs. Aura katsoo tästä. Melissa etsii. Minne haluut? Jatka Emmi. Jees, Hedda, hieno. Rauhassa pidetään omilla. Mä voin seurata itse sinne laitaan. Sieltä se keskitys keskellä. Kummalla puolella? On vai tällä? Ei haittaa. On paljon parempi, että sä oot siinä estämässä. Tiedät, että se on tuolla, jos mä näen, että pallo menee tuosta. Nyt jos edessä tulee pallo, tehdään sulla oli vähän sama tuolla. Sano duuni! Hedda, Jesi, minne? Jees, Enni! Liikettä tyhjää Jees, ja omilla! Joku nopeekin! Hyvä Maria! Jees, Emma, rauha! Hyvä! Vastaan! Esko! Voittoa, jes! Jes, pelakkaa. Jes. Haasta. Ok ja paini! Saat takas! Jes, saat takas! Töitä! Että putoo pakan mukana. Aura, perellä. Aina maistuu. Ei oo hätää. Me vaan, jes, me vaan, jatka vielä, anna paini vaan. Elisa
Joona, keskikenttä. Kysy Heddalta. Taisi olla ylempi. Ota oikeesti. Tää on kaikki kohta jaksa enää. Tosi hieno. Lähelle heti. Aura, irti. Jeesi, Ilonalle. Siellä. Jes. Just näin. Noona ei oo kiire. Noona tarjoa auto! Nikola. Hyvä jatkaa. Jes. Nikola. Hienot pieni jaksat! Löydä omaa! Jatka Aini, jaksa. Mennään! Hyvä, Jepsi, mennä jo! Voita pallo! Ja pää pyörii kukaan kenen. Ketä sä katot? Hyvä kappa. Mennään. Miten jatkat nyt peliä? Hyvä Estu, loistavaa. Jes Estu. Ketä ulos on Hyvä meä. Se tuli itse tänne ja sitten Bravo Estu. Hyvä Antti. Hyvä duuni. Valeria. Hyvä, hei, ottakaa vesipuolella tulkaa tänne päin. Hyvä peli. Ota pullosi tänne. Tule vähän tänne. Hyvä peli. Hyvä näköisesti mentiin palloihin. Kamera ei taaskaan. Mitä osui muutaman kerran, kun lähdettiin silleen, että vastustaja lähtee hyökkäämään, niin muistakaa se juoksusuunnan vaihto, kun lähdettiin siihen palloon. Ettei mennä ihan liian niin sivusta, vaan pitää niin kääntyä jo, että ollaan siellä niin päkiöillä menossa ja katsomassa sitä, että silloin se vastustaja saa sen pallon siihen, mitä se tekee, niin se näin se puhuttaisi edestä. Siinä meillä meni muutaman kerran pelaajia nyt ohi sieltä. Vähän vähän tarkkaavaisesti paikkojen kanssa. Pysyy ne paikat, kun on tosi paljon tilaa keskellä vapaana. Ylempi keskikenttä oli jo tuolla laidassa menossa. Alempi keskikenttä oli taas ajautunut ylös sinne enemmän. Eli jää silloin liikaa tilaa siihen keskelle. Se vaatii sen, että joku laidat nousee tai toinen puolustaja nousee, jolloin meille ei jää mitään. Vapaita pelaajia sinne on. Mennään enemmän siinä. Pitää mennä se tilanteen ja pelitilanteen mukaan katsoa, miten mennään. Rosa leputtelee jalkaa vielä aina hetken. Ronja vaihtoo Elsa lapiksi. Ja muuten samat vaan. Jaksa kaikki. Hyvä nähdä peliä, jatketaan samalla lailla. Pikkasen vauhtia lisää, pikkasen enemmän tänne, laita tänne avoin. Tosi hieno. Paljon paremmin. Tosi hieno. Onko jollain nyt jotain, että sattuu hirveästi tai en sit millään jaksa tehdä tai jotain, kannattaa vain kertaa. Hei, kaikki hyvin. Hyvä. Sitten katso tonne vielä. Mun mielestä vaan tosi hieno. Kysymyksiä? Joo, nyt sit teilläkin heitä Noona. Mieti, nyt ryntääksä taas. Oi yli jos Erinen ja Tuomarille tässä. Nyt taas tyhjään tilaan! Juoksu tyhjään tilaan!
keskustalta pyörii. Elisa nosta! Loistavaa Elina. Ota peli. Hyvä Hertta, jatkaa. Nostaa. Ja kovaa. Kovaa tulee. Rauha, Kairi, rauha! Rauha! Pallo jaloissa, rauha! Vakka tiiviit, putoa. Ottaa taas sama homma. Pallo pois nyt. Paniikki pois. Rauha. Siitä voidaan taas vähän Täällä menee. Nyt on kiire! Kuka tahtoo sen? Siinä tulee. Kovaan, tuu! Nyt mennään! Mennään ees, tuu! Elle mukana, Kara mukana. Laura! Jatkaa! Nosta, nosta! Maria, mitäs jalat? Tai mitä jaksoa? Loistavaa, pelattavaa. Ja jatkaa. Ei ole oikein saadaan sieltä. Menee vasta hetki vielä, kun mä jaksan. Hetki putoa vähän. Jes ja Noona ja Hedda, nyt te ette voi olla rivissä kahdestaan, vaan sovitte yhdessä, mitkä teidän hommat on. Minne Viini? Jes ja Minne vähän. Hän liikkeelle vaan, tehkää yhteyden, pidäkää liikkeelle. Huone pois, Jes Enni. vastaan! Jes ja kaikki valmiina. Kaini. Hertta. Ja Herttalle apuja. Jes Ilona. Maria, Kairi! Katsokaa kun puolustaa, että te on vierekkäin! Maria pikkusen ylös ja Kairi alempana! Iida, Esko valmiina jo. Läpi meille. Vesonga. Come on. Yes. Mä yritys oli aamulla, hyvä huuto sen. Alempaa, alempaa. Taas Kairi, Merinen, tunnistakaa kuka pitää ketä. Tää on vapaana täällä keskellä nyt. Maria, miltä tuntuu? Ota vähän liikettä. Vähän lämmittelet, että koko menee taas täysiin. Jatkenen. Jano Elina. Yes, let's go. Rauha, Neva. Loistavaa. Meille löytyy. Hyvä. Pidä. Pelata. Yes. Lähelle. Hyvä tytö. Iida. Nostetaan. Iida tulee. Esko nyt kovaa. Kato ympärille, missä punaiset menee, kuka kattoo ketä. Nostan ihan sinne linjaan. Ihan linjaa eteen. Suoraan maalle. Ekana koko! Yeah. Maria, mennään.
Hedda! Hedda! Ota pallo! Lisää vaan! Vielä vaan, taistelee! Kairi, sitten on omat paikat. Nyt mennään oma peli taas kasaan. Tule, pakka liikkuu, jees. Vielä. Hyvä. Ilona! Mistä sinut löytää? Mene. Ratko. Pallo on toinen pelaa. Vaan maalille. Sitä saa. Hei, Maria, siitä just kiinni 4-5. Esauraa. Esrumi, sit kun me saadaan pallo, niin huolehdit minne se on menossa, vai pidätkö sinä sitä itselläsi? Pääasia, että punaisella ei ole palloa. Pakka liikkuu vaan se. Vähän alemmas, Peppi alemmas. Enni nopea sinne 11:tiin! Peppi, sä oot taas liian ylhäällä! Onks kaikki hyvin? Kerro sit vaan, jos ei oo. Nyt sit vaan tarkkana. Enni nyt vähän lähemmäs pelin puolella. Tuossa laidassa, niin kesken, just näin. Siitä se Hei Serinä, lopeta, laske mukana! 13 mukana! Pakka liikkuu. Mari alemmas, keskusta kiinni! Se just! Ei pääse! Loistava Iida! Peppi 19 kiinni, selän takana! Pari nappua omalta pois. Hoiko vaihtaa! Hermi! Silla! Ajanti keskikenttä! Emilia! Aita! Peppi! Aura, vaihto! Ilona, Maki! Ilona, nopea Maki! Noona, valmiina reagoimaan. Nyt klubi! Pallo toiselle kenttäpuoliskolle! Vielä vaan sinne Esku! Ja rauhaa. Pallo pois! Ja pallo eteen! Pallo vaan! Eessä sitten, Enni lähemmäs. Ja kääntyy! Erinen pitää jaksaa. Adine! Aina tipputa alaspäin auttamaan! Loistavaa. Just noin! Nyt on kiire, Ja pakka kiinni liikkuu. eteen.
siihen Eestu, täysin. Liian ylhäällä. Hakee päältä palloa. Saadaan alaspäin. Ida! Rauha, Eestu! Aini! Hertta! Ja sit kun näyttää, että alkaa lähteä pallo, niin jalat on valmiina, että ehdi sinne Apuja Aadalle heti! Hyvä Nikola, Nelli menee jo! Siellä vaan! Sinne vaan! Hyvä paine tytöt! Puhet, kuka ottaa? Kiitos Maria. Vielä jatko! Hyvä oli! Peppi, nyt on kiire Peppi! Jees, Melissa ja rauhoitat. Nostakaa Nadine Pere, nostakaa hei! Pallo on tuolla! Elli! Nyt tarvittaa yhdessä oikein ja huolellisuus ja saat haltuun. Elli!
Hyvä Elina! Ootko loppu? Sitten Maria muuta ehtii ja päästä mut pois. Eiks niin? Ella-Maria, kulkekaa keskusta! Elina! Elli puto tuolla. Elisa! Sinne tolppien väliin! Sara! Sitten! Hedda! Kuka on vaarallisin pelaaja vapaana? Esemi! Haana siihen niin! Hyvä! Sit sä oot antanut kaikki. Nyt Kumi voittaa pallorivelle! Jesenni! Emi lähemmäs! Maali edustaa! Minne haluaa? Ja Enni menee. Emma hetki katsomaan ei tule eteen verkkomaan. Oma peli taas kuntoon meijä! Olla liikkeelle! Nadine Kairi puukaistella. Nadine 2! Pitääkö tehdä jotain? Ei mitään. Reagoi pää pyöriin. Tarvittais maali! Hyvä Nelli! Hyvä Iida! Mene! Yksi vielä tarvittais!
Toi, pyrkikää hakemaan. Jännäks meni, kiitos. Kiitos. Liian jännää. Oo.